Mä ajattelin nyt näyttää, miten tätä Audi A6 ajovalo vaihdetaan näihin enkelivaloihin, eli toi parkkilamppu on korvattu sitten sillä pyöreällä vaihtoehdolla. Ei tässä nyt mitään kovin ihmeellistä ole, mutta yllätyin kuitenkin siihen, että tämä ei ollut kuitenkaan sitten taas niin yksinkertainenkaan. Ehkä pari asiaa vähän tuossa mietityttiin eilen. Näytänpä nyt sitten, jos joku on innostunut vaihtamaan, siis Audi A6. Tämä on nyt 98 vuosimalli, mutta en muista mihin kaikkiin tämä nyt sopii tämä sama umpio, mutta kuitenkin siis itse sitten selvitettävä. Onhan näitä muitakin valmistajia varmaan tälle. Mutta tämä nyt on ainakin tämmöinen kuin se on. Ja tämä sopii sinne ja tässä on oikeastaan kaikki melkein mukana paitsi. Kun tätä voi käyttää myös ilman valojen korkeussäätöä. Ja sitten enpä sanokaan, joo, eihän tähän sitten sovikaan muuta kuin tämä täytyy olla tämä kaasupurkauslamppu. Tähän ei vissiin käy tuo. Joo, ei käy muuta kuin. Eli tämä täytyy tämä kaasupurkauslamppuversio olla sitten alkuperäinenkin. Niin sitten tämä käy niin kuin periaatteessa sähköhyöryt vaan kytkemällä alkuperäisen liitin paikkaa. Laitan tuohon videon kyllä sitten loppuun sen firman linkin, mistä tämä on tuli hommattua. Täällä on, joo, pohjalle kannattaa laittaa kun näin päin tämä on paras tämä asennushomma tehdä, niin pehmeä rätti tonne, ettei tuu sitten heti armuja tuohon. Ja muovit oikeastaan kannattaa jättää kans sitten vielä, kun ei niitä tarvitse tässä vaiheessa vielä pois ottaa. Olkoon siellä lasia vasten vielä se muovi. Sitten tässä on toi. Toi. Tämä on omituisesti kasattu sitten kuljetusta varten, niin täällä on nippusiteet. Sitten tämmöiset raudat, mitä ei tarvitse enää. Sitten toi pitkien lampun kiinnitys, niin siellä on toi lemmari menee sinne näköjään. Noin. Sitten on vielä toinen. Kunhan johtoja vahingossa poikkasi. Niin, otetaan nyt toi tuosta vanhasta ensin, kun kaasupurkauslamppuhan on tuossa. Taas toi nyt sitten ensin puretaan tätä vanhaa tästä nyt ensin. Tämähän on ihan vaan näillä. Nääkin on uudet sitten tässä.
Katos vaan, sehän irtoski sieltä jo. Mutta tähän lähtee ihan kääntämällä ja tää ei oo vissiin ollut ihan kunnolla kiinnikään. Miten se tolleen lähti? Nyt se, no niin, nyt se lähti tuolta saakka sitten. Sormin ei tuohon kautta kannattaisi tuohon koskea tuohon lasipintaan. Noin. Niin, tuosta muuten tämä täytyy ottaa sitten. Täällä on tämmöiset pikalukitteet, niin tää täytyy vaihtaa. Toi tuli ihan tuolta pujottelemalla. Ja sitten nythän tuossa näkyy toi, mitä mä ihmettelin. Tuossa on tommonen kanta. Ja täällä sitten kantaankin tommonen vähän niin kuin perinteinen lukitussysteemi. No, toihan voidaan jo laittaa. Elikkä muistaakseni, no, tätä ei muistaakseni tarvittu enää. Tämä menee tonne ihan, aukastaa vaan toi ja muistanko se nyt itsekään oikein tätä. Noin. Eikä tossa kun on toi pitkä tanko, niin se meni tonne. Noin. Ja sitten tää lukko. Miten se ton ihmeempi on? Mutta aiheutti kyllä ihmetystä, että miten tää nyt tulee kiinni, mutta näinhän se sopiikin sinne suoraan. Ja sitten en nyt ostanut uusia noita pitkien polttimoita, mutta laitetaan nää. Nää on kai, taitaa olla, että ne oli aika uudet nää muutenkin, niin vaihdetaan toinen samalla sitten sinne. Niin. Miksi tää nyt sitten? Ei, kun se täytyy ensin tonne päin ja sitten nämä on vähän himmeellisiä. Vaaditaan tää nyt samalla, niin emme roskia tonne umpioon.
täältä sitten lukko onkin jo auki. Ja tämähän menee vaan noin päin. Muistelisin, että ne oli aika hankalat tuolla paikalla sai hirrotella. Sitten. Mitäs se on se? Tuolla. Tuossa on sen johdot. Noin. Sitten otetaan tuolta toi. Tulee tää tukka. Taisi olla siinä jo kaikki. Sitten otetaan toi. Tämä pitää nyt ottaa sitten irti. Täällä on tää pistoke. Tuossa on tuo lukko, vähän vedetään auki, niin se lähtee pois. Sitten otetaan, täällä on ristipääruuvi. Nostetaan tota vähän tosta ja vedetään toi pois muunta ja mikä lie. Ja sitten vaan otetaan toi kans nyt tässä vaiheessa pois, koska sitä ei sinne saa sitten. Ja nyt sitten pistetään tämä tuonne ja joku tökkäkin siellä. Sitten tämä vaan takaisin ja uuteen koteloonsa. Ruuvikii. On ihan pohjassa vielä. Kun se nyt menisi. Nyt taitaa mennä. No ei. Ei osu vieläkään kohdalle. Astui. No niin. Jämpti.
tossahan tuli tää johtunut sitten uusi, niin sitä ei muuta kuin laittaa napsauttaa kiinni. Se olisi noilta osin nyt valmis. Ja laitetaan sitä koteloa vielä tuohon pyörimään. Mä huomasin, että se oli eilen vähän tiellä. Sitten seuraavaksi aiheutti ongelmia tai ihmetystä. Ongelmahan on silloin, kun ei saa asennettua. Mutta miettimistä on silloin, kun ihmettelee, että miten se laitetaan. Vaikka se on laitettavissa. Niin tässä on nyt tämä tässä tulee, tälle on kanssa sitten se oma. Mitenkäs tää nyt lähtikään tää johto sitten tästä taas irti. Pidiks tosta? No, tosta vaan vedetään. Avaa ton luko. Se saa jäädä tonne. Sitä ei tarvitse, siellä on uusi. No tätä ihmettelin, että miten tää irtoaa. Aikassa kun vääntelee, ihmettelee, niin sitten lähtee ihan samalla tavalla kuin toi naps. Ja sitten täällä on nyt tää umpio tulee perässä niin sanotusti, mutta nyt pitäisi sitten saada se niksautettua pois tosta. Tämä vaihe, mutta noin. Vaarana on sitten, että katkaa se. Eli siinä on tuommoinen muhvi. Mutta täällä sitten taas ihmettelin, että jaa. No, tää on samalla tavalla, että tästä vaan kierretään naps. Ja täällä on tää tänne näköjään valmiinakin irti. No tämähän on tolle, jos ei ole tätä sähköistä säätöä, niin ehkä tää on semmonen, mitä ei tarvi tässä tapauksessa. Tässä kannattaa nyt nostaa sormella Sitten yrittää saada se pujoteltua tuolla. Se just menee. Ja näettekö, mutta noin. Tässä on ehkä syytä käyttää ruuvaria pikkusen apuna, niin ettei tule niin suurta vääntöä tuohon ihan juureen. No niin, se on siellä. Ja sitten pitäisi saada se noin. Se on siinä. Ja sitten vaan johto kiinni.
No sekin. Sitten. Tää tulee sitten. Nyt on vaihdettu. Hankala. Tää tosiaan tää kotelo oli tässä turhaa. Niin on helpompi, kun se ei ole paikallaan. Niin. Tää on ihan viimeisen. Ja tää menee sitten. Näin. Oi, se on siinä. Ja sitten toi vielä kiinni. Tää on sitten aika tiukka tämä kansi, ainakin tuossa ekassa oli. Tuolla toi pitää tulla tonne loveen sitten. Ja tässä sitten tosiaankin on vähän. Tiedän miksi tää on näin ahdas. Tuolla paikallaan tää on inhottava irrotella. Sitten täällä on toinen pykälä kans, mikä noin. Sitten täytyy hakea se rauta vielä tähän ennen kuin mä laitan sen kiinni. Toi toinen rauta on tuolla paketissa vielä, mutta vaihdan nyt toi vilikkukin tässä sitten vielä, kun ostin uudet polttimot tosiaan, kun toimivihan ne oli, mutta ne oli vaan vähän niinku toi väri lähtenyt jo vähän pois, niin. Mua aina pelottaa, jos kauhean tiukkaan tää, kun puristaa tosta, ettei hajoa. Ja senhän tietää, miten sormille käy. Noin. Sehän olisi muuta kuin se yksi rauta vaan vielä tuohon ja laittaa se kiinni. Joo. Katsotaan, jos mä saisin siitä vielä sen paikalleen, niin katsotaan, miltä sitten näyttää tuo yleisilmä. Nyt olisi molemmat umpio paikallaan. Toi on vähän mykkyrällä toi. Tyy varmaan laittaa jotain siihen, että se suoristuu. Tämä, minkä eilen laitoin, se ei ole vielä kiinni. Ruuvella. Unohdin äsken sanoa yhden jutun tästä. Elikkä lokasoja kannattaa ottaa irti. Noin 3 pulttia. Ne on vielä löysällä. No ihan kokonaan irti, niin tätä saa pikkusen siirrettyä tätä. Tää kulma on niin lähellä tätä. Se pikkusen helpottaa, kun tämän aukaisee. Voi toki nääkin avata vielä. Se nyt ei kauheasti auta, mutta sitten se on kiinni, jos ei ole koskaan irrottanut, niin 3 ruuvilla toi varsinainen umpio. 2 tuommoista lyhyempää, mikä on tuossa päällä, sitten toi 1 pitkä, mikä on tuolla sitten
tuosta reiästä saa, eli torksi. Torksi, ja sitten tarvii olla tämmönen pitkä, tarpeeksi ohut, että mahtuu tuosta reiästä sisään. Joko tarpeeksi pitkä torksi ruuvin väänin tai sitten tuommoinen jatkuvarsi. Ja se on hankalas paikkaa. Siellä on semmoinen yksi asia, mitä en muistanut sanoa, niin tässä on tämmöinen, millä säädetään sitten pikkusen tätä kun kierretään, niin tuo alempi pultti menee tämän läpitte. Tämä täytyy tuonne laittaa vielä kiinni. Kun tämä otti jo ahisti tuolla jonkun verran, niin piti ottaa se kokonaan pois. No ei olisi tarvinnut kokonaan ottaa, kun se riittänyt, kun olisi nostanut vaan tarpeeksi ylös, mutta tämä täytyisi nyt sitten seuraa sinne takaisin ja kiristää silleen, että se asettuu tähän sopivasti tähän umpion aukkoon. Ja mitähän muuta piti siitä sanoa. Ei kai siinä muuta olla. No toi puoli on vielä, toi eline kesken vähän, mutta se puuttuu se vilkkupolttimo ja että me tarvitsee tänään enää tehdä. Vaikka olee taas nälkäkin. Mut katsotaan nyt toimiiko noin. Se on taas toi. Vastavalo tuosta noin. Niin, sitten vielä. Tässä on tää merkki. Tämän laitteen merkki. Pistetään. Pistetään toi nyt kiinni. Toinen on saman kokoinen. Tämä puoli on niin kuin kiinni kokonaan. Pitäisi toimia. En ole testannut vielä. Kohtaan se nähdään. Toimiihan se. Se toi montumalo. Ai siellä on toi muokin valo vielä tuolla. Oh. Toimiiko toi? Sitten vielä nuo muuten noi valot tässä. Vilkku. Oikea puolihan nyt ei toimikaan. Sitten toimiiko toi? Olikohan tää automaattisäädöllä tää? Mä nyt näen. Tää taitaa olla sittenkin. Ja täällä pimeässä nyt nää. Kyllä se näytti siinä pyörähtävä. Liikkuuko se toinenkin puoli? Mä järkeen näkemään. Kyllä se taitaa liikkua molemmat.
Ei siinä mitään. Joo, ei muuta kuin laitan varmaan huomenna ton toisen jaksain. Lumihommiakin vähän aikaa lapiolla tein tossa. Viittinyt nyt sitten ottaa tota Bobcatti, jos kerennyt. Pistetään kansi vielä kiinni kokonaan. Enpäs pistäkään, tuolla on ne ruuvit vielä tuolla puolella. Kyllä, toi on vähän siistimmän näköinen nyt. Jollain tavalla. Tai sit se on vaan luulo nyt, kun se vaihtuu. Tuommoiset siihen. Tiedä, vaikka se rumempikin on mun mielestä. Joo, sitten taakse täytyisi hommata samaan tyyliin tummennetut, e-hyväksytyt. Sittenhän tämä maalataan joskus, tämäkin. Ja tämähän on vaimon harrastiauto. Eli tämä ei ole silleen niin kuin enää aktiivisessa ajossa. Siinä on vähän tekemistä vielä, mutta jos olisi V8, niin se on V6. Niin puuttuu kaksi pyttyä siitä. Joo. 2,8 litran bensa kyllä kelepaa, sen takia sitä ei semmosena näillä bensahinnoilla viitti niinku käyttöautona pitää. Tosi mukava ajaa, tukeva ja neliveto kunnon. No se tietysti omalta osaltaan sitten kulutusta nostaa, mutta sit se on aika painava, niin sekin siinä vielä. Joo, no se siitä. Jos tästä oli kellekään hyötyä, joka harkitsee Audin vaihtaa enkelivaluja, niin siinä oli vähän pohjaa, miten se tapahtuu. Kyllä semmoinen pieni kylmä rinki kävi. Näin, että ei mites noin vaihdetaankaan, että näyttää ihan erilaiselta toi lampun pohja, mutta ei siinä mitään, onnistuhan se syömään.